Mitäs vittuta, Leevi? Jehova on pannut kaikkien sisälle, kuvittelee eläimetkin. Kova urakka vai mitä? Mitä tapahtuisi, jos ihmiset tietää oikeasta saatanasta ja väärästä? Sofia saatanasta. Jehova vihaa. Hyvä Sofia. Jehova haluaa, että meidän on luovuttava mistä tahansa väärästä, mitä Jehova ei hyväksy. 2 äitiä. Jotain syötävää. Leevi. Kädet. Sparlock. Taistelijavelo. Äiti, kato. Mä haluan, että kaikki pääsee piirtää Leevin naamaa. Jehovakin tekee niin. Leevillä taitaa olla kädet. Mitä arvelette? Oliko Leevillä kädet? Voi ei. Ei niin. Annetaan Leeville luut ja elimet. Äidillä oli kova urakka, kun Jehova oli pannut äitiä. Me käsketään sua tämän takia, jotta Jehova näkee tämän. Jehova tekikin miehen. Jehovakin voi panna äitiä. On hyvin tärkeää pyytää kauniisti. En mäkään halua, että saatana vihaa Sofiaa sun takia. Meidän on luovuttava Sofiasta sun takia. Mennäänpä sitten. Mitä tapahtui? Sofia, kumpi? Leevi vai saatana? Jotain taitaa puuttua. Leevi! Mitä se vittua? 6. Parasta. Paskaa. Muille apua ei voi antaa, se hauskempaa on itse.